No niin, sieltä sitä taas tullaan. Mikäs on missioni miehellä menossa tällä kertaa? Iso muovikassa ja mä vedän kummiliimalla taiju sekasi, sattuu niin saatanasti. Voi hyvänen aika, etten paremmin sano. Et ota kyllä sitä viimeistä roskapussia sieltä. Minulla on tänä päivänä vielä pakastimen siivous kesken ja isä pahoittaa mielensä, jos se marjasta tulee ja pakastin on vielä siivoamatta. Siellä on se vanha jauhelihaköntti ja isä kyllä saa verenpainetta, jos se sen kanssa joutuu asioimaan. Tuosta otat 80 penniä, käyt ostamassa itselle oman pussin sivasta. Näytäpä taskut. Voi hyvänen aika, kaikkia sitä näkeekö vanhaksi elää. Sinulla on isän postikin täällä mukana. Kuule, äkkiä mars takaisin verstaalle postikituuppi omaan paikkaan sinne ja tuosta otat 10 vielä ja ostat itselle sen venäläistä kumiliimaa. Se on halvempaa, se pyörän kumiliima. Sillä tempaset. Mitä tempaset? No mä paan tolua muovikassi täyteen ja teipillä kaulan ympäri kiinni. Top tykkänää sen mun tolupurkin kanssa ja hönö kaupoille sitä mars. Kyllä tämä menee ihan mahottomaksi, kun isä saa varmasti hepulit tästä, jos se pakastin on siivoamatta. Minä täällä pörrään tämän tolupurkin kanssa vielä ja en saa mitään aikaiseksi sinun takias tässä vaiheessa. Kyllä se ihminen on niin pystyvä marjan poimija. Se kun tulee tuolta ämpärit täynnä, niin siinä sitä ollaan. Poimuri käykö ompelukone ja tulosta syntyy. On se niin näppäräkätinen kaveri, että saa monenlaista hakea. Epäile löytyykökään. Sieltä sitä taas tullaanko holli tuppaan. Mikä on miehellä touhuna taas kun tuolla lailla rymytää? Mikkä eritä ovi kiinni siellä, täällä vettää täällä lattian pinnassa. Taas on häkää pönttö täynnä, vaikka ei oleko aamupäivässä. Ankeli ja Kauko heitti heinäseipää maahan. No niinpä tietenkin ja veri roiskuu ihan hukkaan siinä. Kuule se SOS:llä kelpas varsin hyvin se sinunkin OO-veri. Se kuule sopii kaikille ihmisille, mitä vaan maa päällänsä kantaa. Siitä saa pullakahvit päälle. Sitäkään sinä pöljäke et tietenkään tiennyt tässä vaiheessa. Isäs joutuu sinunkin takia sitä verta luovuttamaan kipiällä selällä. Älätkä mene sinne nyt mihinkään, vaan tuuppa tänne, niin annetaan äitin selluliitille kyytiä. Pidät jaloista kiinni, niin otetaan vähän vatsalihaksia. Miten se vonta niin näppärästi tässä tekee, kun se saa sen sillä lailla kiristymään tuo matsan. Sä joudun tässä. Kuulitko sinä, kun minä puhun? Mä sua mitään rupee jaloista pitää. Voi hyvänen aika, etten paremmin sano. Veetä sylkee veen perään. Kuuntelepa vähän aikaa omaa kielenkäyttöä. Hirvittäis varmasti itteekin. Auttasit äiti, josko kerrankin tässä vähän ittiä, niin ajattelen. Minä isällekin sanoin, että turha enää lapsen tekkoon ruveta, kun Matti ollaan saatu noin isoksi. Ja minulla on ihan turha nyt mitään eläinrasvoja lähteä kiikuttamaan. Se on ihan selvä juttu, että lese voita ja maltaita vaan, niin Perkele, saatana! Äiti! Mulla on käsi auki. Voi hyvänen aika, miten sinä oot takkis tuohon kuntoon taas sotkenut? Hiansut on ihan verestä tyhräällä. Etkö sinä sen verran osaa, että osaisit kääriä hiat? Annapako äitis näyttää kuule. Tällä lailla hiat kääritään ylös, niitä on helpompi pestäkin siinä. Missä sinä oot tuolla lailla sen taas sotkenut? Kuule, kerropa. Ai Ankeri ja Kauko puukoon rintaan, niin vittu! Asu kylkilouhoon ja ottelipes kahvalta. Ai hyvänen aika, etten paremmin sano. Etkö sinä osaa edes peukalolukkoa vielä tehdä? Annapako äitis näyttää, kuule otat peukalon tuohon vaikka harjoitellaan ja sitten toinen peukalo tuohon taakse ja siitäkö pyöräyttää, niin pysyy varmasti kiinni. Näin, ootko sinä pioleseet tälle päivälle jo ottanut? Mä mitään leseitä syön nyt. Äläpä kuule möykkää äitilles tuohon äänensävy ollenkaan. Kuule leseet on niin hyvä ja sitten tyrnimehut päälle, niin C-vitamiinitkin pysyy kunnossa ja siitä on hyvä jatkaa päivää eteenpäin. Toitko isän tupakit?
Minä annoin sinulle 50 markkaa rahaa, kun arkkitehti Paajanen tulee tänään käymään ja siinä kuule menee aikaa ja tupakkia, kun sitä laajennusta suunnitellaan, saadaan sinullekin vihduisen omaa huone tässä. Oi saatanan perkele! Kuuntele nyt tuota sinun kielen käyttöäsi. No ei se auta mikään muuta. Tuommoisen vekin kanssa kulkee, ei muuta kuin merisuolaa vähän sinne laittaa, niin se siitä vähän paranee. Ja toivottavasti isä ei saa huomenna hirviästi kallaa, kun millä sen suolaat, kun merisuolapurkistakin pohja nyt jo puu täällä purskua. Älä nyt mene minnekään, no niin. Sinne meni taas. Ei omaksi uskos, mutta pakko kai se on tunnustaa. La, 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 la. La, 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 no sieltähän sitä taas tullaan ja viinahöyry haisee tänne asti nokkaan tuoksua. Mikä on miehellä meininki tällä kertaa? Missä on sahapukki? No siellähän se on naulassa, missä sahapukkia pidetään. Heti kun meet verstaasta ylös sinne, niin parrun vieressä on se naula ja rautalangalla on pyörästy sinne kiinni yläparruun. Se on kyllä niin isä joutunut sinne könyämään, että saisit sinä kerrankin ne sinne nostaa satteelta kuivumaan vehkeet. Mitä sinä sillä pukilla teet? Sahan pään irti. Voi hyvänen aika, etten paremmin sano. Meinaatko sinä tuommoisella pokasahan rimpulalla alkaa semmoseen toimeen? Sehän puoltaa heti lapaluihin tuossa, kun vähän pyyhkäsee. Se on ihan varma, että siitä ei mitään tule. Nyt ootat kuule sen verran, että isä tulee kotiin, niin pojissa justeerilla sen vedätte siitä sitten. Se on kuule mukava katsoa, kun nuori ja vanha sukupolvi yhdessä touhuaa, isä ja poika. Minä täältä ikkunasta kattelen, siinä silmä leppää. Ja sitten ei muuta kuin homma toimeen ja minä keitän teille limppipurot illaksi valmiiksi. No. Mä sahan itseltäni pään irti! Oi hyvänen aika, etten paremmin sano. Minä itse eikä ketään muuta koskaan lähimaillakaan. Sinä tiedät, miten isä pahoittaa mielensä, kun hän niin hyvillä mielin haluaisi pikkusen osallistua nuoren sukupolven touhuun ja katsoa, mitä tämä nouseva sukupolvi täällä touhuaa. Se meidän isis on pystyvä mies ja sitkeä sissi, kun se sille päälle sattuu. Hyvä huumorin taju ja nauravainen luonne. Voi hyvänen aika, etten paremmin sano. Täälläkö se mies möllöttää? Ja mihin sä oot roppaskin hukannut? Ja missä on isän puku? Ja käet on hukassa rippikelloa myöten. Voi hyvänen aika, nyt jos se roppas löytyy kuule jostain, niin saat itse koivuvitsan hakkeen ja isä sillä sellaiset selkäsaunat antaa, että et ole saanut, kun silloin viimeksi, kun kotoa karkasit. Sanoppa nyt käpyaivo, mitä minä tuolla pelkällä päällä tässä teen? Kerroppa se minulle. Tuommoinen harvaa kalmakka naama. Eihän sitä saa edes verkonmerkkiä. Syyspimiessä menee hukkaan vanhalta Erkiltäkin. Voi hyvät tavattomat sinun kanssa, sitten paremmin sanot tässä vaiheessa. No ei se mitään, ei auta mikään muu kuin lähteä muistovärssyn tekkoon, sillä sen, minkä tänään voit tehdä, älä jätä huomiseen. Kukka kasvoi niityllä kukoistaan ja hehkuen. Vain aamukaste juomanaan kuihtui hiljaa. Muisto jäi. Nyt kyynel kostuttaa syysviljaa. Sydämessämme on nyt Matti, jälleen näkemisen toivossa äiti. PS, sinä et tiedä, miten isä pahoitti mielensä. Ja nyt ei mitään muuta kuin värssy postiin ja pääpussiin ja arkkua tillaamaan. Ja missä se Fiskarsin harava on, kun saatais kerrankin haravoitua se puro sieltä, jos se roppa sieltä vielä löytyisi.